Kellotornissa niin uskotaan kohtaamisiin. Tämä paikka on uniikki, keskeinen paikka keskellä Helsinkiä. Me halutaan tätä käytetään, eli on yrityksille tapahtumia, organisaatioille tapahtumia, kuluttajille tosiaan avataan häitä varten ja kaikki pääsee nauttimaan tästä hienosta paikasta. Iso määrä suunnittelijoita on ollut mukana rakennuspuolella ja arkkitehtejä, niin piti olla kumppani, joka pystyy räätälöimään kalusteet ja laitteet juuri tähän tiloihin sopivia, että mitään perinteisiä niin sanottua hyllytavaraa niin ei tänne mennyt, vaan kaikki piti suunnitella tämän paikan mukaisesti. Solotop Resto on valikoitu siksi, että meidän yksi yrittäjistä, Sandro Ricci, on käyttänyt heitä pitkään ja ollut tyytyväinen heihin ja se totta kai vaikutti siihen päätökseen. Solotop Resto toimitti tosiaan kiintokalusteja, eli tuossa takana näkyy baari. Alakerras on huikeat oluttynnyritelineet, Panimo-ravintolan kiintokalusteet tuli Solotop Restoonilta. Ja sitten totta kai kaikkiin keittiöihin, meillä on 3 keittiöä täällä, niin niihin laitteet ja kalusteet. On ollut erittäin mittava hanke ja totta kai yrittäjänä kun ollaan, niin budjetti on ollut tosi tärkeä omilla rahoilla kun tehdään. Ja arvostamme tosi paljon, että Solotop Resto pystyi siihen hintaan, mikä oli tarjolla. Ja sitten myös pysyi siinä budjetissa, mikä tehtiin yhdessä, niin se toteutus oli myös sen mukainen. Tosi tärkeää oli heidän ihmiset, tosi aktiivinen myynti, eli ei vaan reaktiivisesti, vaan proaktiivisesti oli meidän kanssa tekemässä aina kiinni. Ja sitten suunnittelupuoli, eli sen lisäksi että ne suunnitteli, arvostan tosi paljon, että suunnittelija oli paikan päällä itse varmistamassa, että hänen suunnitelmat toteutui. Oli uskomaton suoritus, että kova deadline niin saavutettiin ja päästiin avaamaan paikat.